Sinä, live-musiikin rakastaja. Tässä vieressäni Hugo Griffin. Ja tässä on Otto Orbison. Me ollaan just oikea duo. Teidän juhliin tai bileisiin tai ihan mihin vaan. Vai mitä? YKK-ne. Sisko tahtoisi jäädä, mutta moottoritie on kuuma. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know Saint Peter won't call my name. Never honest word, but that was when I ruled the world. Oi mikä ihana ilta, voi tapahtua mitä vaan. Hän tapaa monta ystävää, asemalta kaikuivaa kuulutukseen. Kutsuna jotain, pakoon ei pääse. Nouse kyytiin kerran. I just hide in your arms tonight. Must have been something you said. I just